Emma Bondesson Ruotsista, pituutta 175 senttiä ja painoa 55 kiloa. Emma haluaa toimia tehtävissä, joissa voi auttaa ihmisiä. Herttainen ja hyväsydäminen Emma aikokin kouluttautua leikkaussaliin sairaanhoitajaksi. Hän uskoo hyvän koulutuksen ja vakaan elämäntyylin tuovan hänelle myös hyvän toimeentulon. Dagmar Iris Gilvadottir Islannista, pituusta 70 senttiä ja painoa 52 kiloa. Nuoresta iästään huolimatta Dagmar on nähnyt paljon maailmaa. Lomamatkojen lisäksi hän on ollut muun muassa lastenhoitajana Italiassa sekä balettitanssin opiskelijana Lontoossa. Eurooppalaiset kulttuurit ja tavat kiinnostavat kovasti. Tanskaa edustaa Meiliine Ölenslager, 177 senttiä ja 62 kiloa. Ahkeralla ja monipuolisella Meiliinellä on paljon työkokemusta muun muassa Itävallassa hiihdon opettajana, tarjoilijana, USA Arizonassa esiintymiskiertueella, tavaratalossa neuvojana, 3 vuotta mallina, siinäpä muutamia mainitakseni. Suomea edustaa 173 senttiä ja 57 kiloa painava Maria Hietanen. Maria saikin yllättäen toukokuussa kuulla, että hänestä tulee Miss Suomen toinen perintöprinsessa kaimansa luovuttaessa tittelin hänelle. Ja vaikka Marialla onkin vajaa vuosi missiedustuksia, hän omasta mielestään saakin missivuodesta parhaat palat. Hän on Norjan Jeanette Engen ja tärkeät numerot ovat 178 senttiä ja 58 kiloa. Kuvauksellinen Jeanette on toiminut valokuvamallina Norjassa ja häntä kiinnostavat myös muotinäytökset. Hän on viettänyt muutamia kuukausia USA:ssa ja tulevaisuudessa, ehkäpä jo vuoden kuluttua, hän aikookin muuttaa vähäksi aikaa Kaliforniaan. Sara Eglund edustaa Ruotsia ja tärkeät numerot hänen kohdallaan 173 senttiä ja 53 kiloa. Sara on valittu Miss Uppsalaksi, jossa hän opiskelee kaupallisia aineita. Hän on aina halunnut malliksi Tukholmaan ja pian hänellä onkin yksi elämänsä haave toteutumassa. Eva Berg Jonsdottir, Islanti, 177 senttiä ja 59 kiloa. Islannin Eva viihtyy mainiosti optikon avustajana, toimii hän siinä samalla ihmisten ulkonäkövaikuttajana. Evan mielestä siisti ja huoliteltu ulkonäkö on myös kohteliaisuus toisia ihmisiä kohtaan. Lisbeth Vincent Tanskasta, 175 senttiä ja 54 kiloa. Lisbeth on viime kevään ylioppilas ja toimii tällä hetkellä lastenhoitajana päiväkodissa. Tulevaisuudessa hän aikoo valmistua lääkäriksi tai psykiatriksi, tosin kätilön ammatti kiinnostaa myös. Tällä hetkellä iloinen Lisbeth haluaa matkustella, nähdä maailmaa ja nauttia elämästä. Suomea edustaa Karita Tuomola,
Ja pituus on 174 senttiä ja painoa 58 kiloa. Karitan ammatti on Miss Suomi ja hän onkin erittäin hyvin työllistetty erilaisilla PR- ja edustustöillä. Tulevaisuudessa tosin siintävät opinnot, mutta tällä hetkellä hän nauttii uusista ja erilaisista työpäivistä. Norjan Nina Merete Landberg, 177 senttiä ja 55 kiloa. Nina on juuri sopinut vuoden mallisopimuksen norjalaisen mallitoimiston kanssa, mutta sitä huolimatta hän arvostaa koulutusta ja menestymistä opinnoissa. Vastapainona ahkeralle lukemiselle hän viettää vapaa-aikansa tapailemalla ystäviään, käymällä elokuvissa ja nauttimalla pelkästään oleilusta. Ja tässä oli siis uimapukukierros ja nyt, hyvät katsojat, omaa sensuellia, eleganttia leimaa tälle tapahtumalle tulee antaa.